Niin, hyvää päivää mun katsoja. Tässä olisi tämmöinen piirustus ja tämä oli semmoinen vittumainen tapaus, että tuolla oli tuolla ulkon niin kylmä, kun mä aloitin tänne, että mulla oli vähän kädet jäässä siinä alussa, mutta tästä tuli nyt tämmöinen ja mä en jaksanut piirtää taustaa tänne loppuun asti lähinnä sen takia, koska tässä meni jo alussa asiat aika vituilleen, mutta mä oon nyt ajatellut, että mä laitan tänne YouTubeen kaikki nämä mun parhaat tai tämmöiset valmiit niin kuin piirustukset, mitä tämän seasonin aikana nyt on tulossa, että silleen tässä oli tämmöinen ja katsotaan, mitä seuraava kerralla tulee sitten. Ja tosiaan mä pistän tuonne linkkiin tuonne alle, että jos te haluatte niin kuin mun maalauksia katsoa, niin sieltä löytyy niitä sitten. Mutta joo, kiitos, että katsoitte.